tänään treenataan pikkuplaanarin käyttöä. Eli tää laitettais mulla kädessä on pikkuplaanari. Tälle on mitä erikoisempia nimiä. On kuullut kutsuttavaksi vapaplaanariksi, siimaplaanariksi ja savolaiset kutsuu jopa sorsaksi. Eli on erittäin hyödyllinen apuväline oikeastaan kaikille uistelijoille. Tänä avulla saadaan helposti levitettyä uistimia tuonne veneen sivustalle ja näin levitettyä sitä uistelupinta-alaa ja parannetaan sitä saaliin saannin todennäköisyyttä. Näitä löytyy Honkkarista useita eri malleja. Tässä mulla on nyt kädessä tällä Wallerboard, joka on varmaankin yksi eniten käytettyä, ehkä parhaiten toimiva voisi sanoa. Myös meidän porukan suosikki. Toimintaperiaate näistä pikkuplanereissa on oikeastaan mallista riippumatta sama. Ensin lasketaan siimaa riittävästi ulos. Eli laita saman verran siimaa, kun käyttäisit ilman pikkuplanariakin. Nyt kun me ollaan suht matalassa, niin mä laitan tommosen 10-15 metriä, mikä on parin 3 metrin veteen ihan ok. Sen jälkeen kun on saatu siima laskettua, niin viritetään pikkuplanari tohon siimaan kiinni. Pikkuplanari virittää siten, että vavan suunnasta tuleva siima menee laukasijaan näin, ja uistimelle päin menevä siima takahahloon ja takahahlossa olevan varmistustapin taakse. Näin. Nyt kun pikkuplanari on saatu viritettyä siimaan, niin lasketaan varovasti tää koko setti veteen. Ja saman tien tää pikkuplanari lähtee kampeamaan itseään tonne veneen sivulle. Niin kuin nähdään, niin planari lähtee saman tien kampeamaan tonne sivulle. Nyt se voidaan laskea halutulle etäisyydelle. Kannattaa aluksi lähteä esimerkiksi jostain 10 metrin etäisyydestä liikkeelle ja kasvattaa sitä sitten tarpeen vaatiessa. Nyt kun laitetaan planari tuonne sivulle, niin planarin vavat kannattaa laittaa vapatelineisiin, näin. Ja vapatelineet kannattaa nostaa siten, että vavan kärki on suunnattu kohti taivasta, niin silloin nämä tärpit sun muut on helpompi havaita. Ja jos halutaan käyttää useampia vapoja, esimerkiksi yhtä pikkuplanarin vapaa ja toista vapaa, suorassa vedossa sivulla, niin pikkuplanarin vapa laitetaan etumaiseksi ja suorassa vedossa oleva vapa takimaiseksi. Sitten kun pikkuplanarin takaa tärppää kala, niin silloin tässä on muutama eri vaihtoehto, mitä se homma voidaan hoitaa. Ensimmäinen vaihtoehto on se, että me ollaan säädetty tää laukasijan säätöruuvi niin löysälle, että kalan tärppin voima vapauttaa siiman tästä laukasimesta ja silloin tää pikkuplanari valuu stoppariin saakka, koska se siima meni täältä takahahlosta ja sitten vaan kelataan kalakyytiin. Toinen vaihtoehto on sellainen, että me ollaan kiristetty tää säätöruuvi niin kireelle, että se siima ei irtoa tästä laukasijasta. Ja silloin se tärppi havaitaan vavasta, vavan taipumisesta tai nykimisestä, sekä pikkuplanarin raskaammasta uinnista ja taaksepäin nykimisestä. Muutaman kerran kun näitä on käyttänyt, niin kyllä varmasti huomaa sen tärpyn, että siitä ei tarvi olla huolissaan. Ja ihan kokemuksesta voisin suositella, että kannattaa ainakin lähteä liikkeelle tästä jälkimmäisestä vaihtoehdosta, että kiristää sen riittävän kireelle, koska se on kilpaustelijoiden ja käyttämäsysteemi ja mun mielestä kyllä toimii selkeästi paremmin. Välineeksi pikkuplanariuisteluun käy oikeastaan mikä tahansa uistelusetti. Voisi Honkkarin valikoimasta suositella tätä aloittelevaa uistelijan settiä, joka on meidän tiimin kokooma, josta löytyy riittävän järeä vapa ja sopiva siima tähän hommaan. Mutta se juttu, mikä pitää kuitenkin muistaa tässä pikkuplanariuistelussa, mikä on erittäin tärkeä, on niin sanottu stoppari. Eli noin 1–1.5 metriä uistimen eteen sidotaan kuulalaakeri, leikari tai ihan perinteinen leikari. Tätä leikarin idea on se, että se pysäyttää tuon liukuvan plaanarin. Et jos se laukeaa se plaanari, niin se pysäyttää tämän liukuvan plaanarin ennen uistinta. Ja jos se plaanari, jos tätä stopparia ei olisi, niin plaanari liukuisi suoraan tuonne kalan naamalle ja silloin yleensä karkuutus on ihan varma asia. Nyt meillä on tässä tällainen perus kevyt setti vedossa, että meillä on 2 pikkuplanaria per puoli ja niin kuin kuvista näkyy, niin haravoidaan selkeästi leveämpää aluetta kuin sillä, että vavat olisi tässä sivulla. Ja nyt vaan odotellaan, että tärppää. Kala lähimmäs. Niin, nyt on kala tuossa meidän lähimmässä plaanarissa. Meillä on se kala kiinni täällä. Otetaan rauhassa, kelataan plaanari ensin veneessä ja otetaan se irti ja napataan kala kyytiin. Tosi ei tarvitse tällä kertaa olla kovin hääviä, että pientä haukea veikkaisi. Rauhassa plaanari kyytiin. Siimasta. No moi.
Näyttäisi, että tällä kertaa tuplauistimen etuuistimen on tarpeenut tällainen erittäin pieni hauki. Näin. Ja tämän kokoiset kalat tietysti aina vapautetaan. Loppuu pikku vinkki, millä peittoot mökkinaapurin varmasti kalakilpailussa. Pikku blindrate voi ottaa 3 tai 4 per puoli. Vaatii vähän se reeniä, mutta yleensä palkitsee.